Kyllä me nopeampia yhteyksiä tarvittais tänne. Ne ovat vaan niin kalliita. Kyllä rillin tarjonta on tänään. Kiitos Jeesus ruoasta. Ole aina luonamme. Amen. Kyllä tää on, ihmiset elämää, että saa kyrsää onnevassa. Tää on niin hyvä paikka, että tänne on tultava keskellä paukkupakkasia. Ja sit kun on miinus 35 pakkasta, niin tänne tulla. Mitä tuolla tapahtuu, kun tuolla koko ajan huutaa joku? Ei, kun tämähän on normi perjantai. Kun ei tässä ryypätäkään, niin ei enää tiedä mikä viikonpäivä on. Tämähän on ihan normaali perjantai. Siitähän tuo johtuu. Taas se herra keskinen lähti ajelulle. Se näköjään ajelee tätä sillalla. Ihan mikäs täällä on ajellessa? Ei siellä. Siinähän se joki on. Sinne, onko se jahti? Oh. Älä mene sinne, ette tipaha. Oikea. Älä mene nytte, kun mä sanoin. Tänne näin. Oi. Niin, kato, siitä lähti kala. Siitä lähti kala. Joo, tuosta voi onkia. Nyt kun olisi matoja, niin voisi vaikka onkia. Sieltä voisi vaikka tullakin jotain. Näetkö se virtaa? Tuolla molahti, näitkö? Tuolla noin. Siellä molahti kans kala. Tuo. Siinä menee koko aika menee kaloja. Joo. Joo. Oi, tuo on joku joku. Niin, se on kala. Joo. Katsotaas tässä näin, mitä tää tapahtuu. Ihan vaan napata sen kalan. Ei me ollut mitään millä napata sitä kalaa. Ei me päästä nappaamaan sitä. Tossa on, kato, kaloja. Siinä on kaloja. Tämä on tällainen kurkurin erikoinen. Kurkur opetti minulle tämän tavan. Kurkur tietää kulinaarisen makunautinnon ja osaa kutkutella kulinaarista makuhermoa. Katsokaa, mikä herkku. Täällä olisi ollut parempi mielenrauhaa. Mä meinasin, että mä pyydän sinne, mutta en mä sitten jaksa. Tuosta olisi päässyt sen hiekkakentän kautta oikoseen. Kyllä siellä vielä hyvin pärjää, kun on vilttiä ja makuupussia. Iso homma. Noin aukkoi pitäkin vei. Niin, no mitenköhän iso homma tuossa on kasaamisessa? Se tänään se on. Pitäisikö illalla käydä täällä? Laski ämpäri käyty pyydettävissä. Onko sulla ollut koskaan laski ämpäri? Eikö? Ei, en tiedä mitä se on. Eikö se ole oikeesti? Missä herran kukkarossa ja jossain juppiluolissa sä oot lapsuudessa viettä? Leikipuista! Ihan on ollut ulkovessat. Teihän sinne yöllä jaksa kukaan lähteä. Eikä ollut mitään katuvaloja eikä valoja. Eikä mulla ole ollut tarvetta ikinä käydä yöllä vessassa, vaan paljon se on nähnyt yölläkin vessassa ikinä. Niin, mut syksy yö. Syksy yö, 14 tonnia. Kato, siinä on tullut koirille, että on tullut kiva aika. Nyt roosa tullut ampasesta, jos mutta läpi. Ajan varovasti. No, täällä on syytä ajan varovasti. Tosta tulee sähkö. Siinä on puiston muuntamo. No, mikä
Mutta tässä, jos on tanssimissi tossa. Sen takia. Tosko kopissa, tossa. Niin. No tämähän on ihan järkevän näköinen tollanen. Sen takia. Vai tässäks se on? Et sä saanut nyt mitään alennuskuponkia? En mä ees kysy. Pitääkö mennä kysymään? No ei, mut kun viimeistä olis saanut tossa. No sähän antoi sun. Mitkä ois saanut? Mikä kysymys on? No en käy. Kun eihän se viimeis kertaa järkevää ole. Onks toi niinku puskapankas? Niin on toi halvempaa. Hei, miten me päästäis itse riittosiksi ton vauvalla? Suihku pitäis olla, vettä. Ei, loppuu vaan kantavuus yksinkertaisesti. Pitäis olla semmonen veturi, missä olisi niinku varaa pitää jotain 150 litraa vettä matka. Se ei sekään ikuisesti säily, mutta sanotaan, että silleen, että kerran viikossa, jos vaihtais suihkuvedet ja nää ja vedet, niin toimis, niin tota, siinä olisi vettä vähäksi aikaa. Sit suihku. Ja sit se sähköongelma, eli pitäisi siirtyä varmaan läppäreihin. Ja yksi aurinkopaneeli lisää, niin siinä olisi todennäköisesti niin. Siinä olisi aika itseriittoisuus sitten. Se on taas niistä peli. Mikä kuplahallit on juttu? Mitä siellä oli? Tässäkin on puskaparkkilaisia. Ihan selvästi. Täällä valvotaan, ettei täältä vaan valu mitään epämääräisiä juttuja tuonne tuota asfaltille ja sitten me raportoidaan karavaanille. Ai sulla on nauha. Mihin me mennään nyt ensin? No kuule, pojat huoli akuparkkiin pelaamaan sitä juttuja. Sitten mennään saman kierros. Akuaparkki. Oliko se ruokapuoli tässä? Mikä on lähin autopaikka ruokapuolelle? Koska kyllä tässä nyt ehkä jaksaa kävellä sitten. Ehkä. Helpoka järven. Vahingostunut. Satasen. No olkoon menneeksi. Satasen saat työntää tuonne oksanreikään. Muistatko sen? Tuollakin on, kato. Niin. Kun mun mielestä tää on oikein tehty. Eikö täältä? Näin mä. Että saa yössä viettää. Kyllä se keskinen aika reilu tyyppi on siis silleen. Sinus ei moikannukkaan, minus niin, mutta mä olin vaunussa. Korjistin iloisesti. Jätetäänkö tähän? Saako ne oikein saa? Uskallataks me jättää Pemarin viereen, jos tää rupee kaahaamaan tää versus? No sitä pelkoa ei oikeesti. Voiks me jättää tän tähän? Siis, niin, mutta se on noin lähellä. Jos tää ajaa vaikka 200 sitten kotiin ja tulee sakko ja poliisit vie vankilaan. Tää vetää helposaa. Pitäisikö ajaa toiseen ruutuun? Ajankaan. Supa, ei Subaru on vielä pahempi. No eiks noi oo kauhareita noi Subaru? No. Mieltä ne yhtään Subaru. Tapio vihdoin. En mä tiedä. No mitähän meidän käytössä. Ai tää on tällänen. Mitä tapahtuu?
sellaista se on. Tää on kyllä hienosti sisustettu tää paikka. Mitähän tuolla takana on? Onkohan siellä joku neuvottelutila tai tekninen tila tai jotain vastaavaa? En tiedä. Täällä on joka puolella tällaista ja tuollakin on näköjään laitettu tällaista kivan näköistä meininkiä. Siitä pääsis hotelliin. Siitä pääsis hotelliin ja tästä pääsee tavarapuolin puolelle tästä näin. Mennään pikkuhiljaa tänne päite ja mitäs muuta täällä. Tästä ei nyt päässytkään, piti mennä tästä välistä. Mä en ole kyllä nyt ihan varma, että missä mä oon. Pitäisi olla semmonen vesakeskinen appi, että vois niinku puhelimesta katella, että missä päin sä liikut. Että sä niinku löydät oikeelle osastolle. Sellainen se olla pitäisi. Sellainen se olla, kuulkaas ihmiset, pitäisi, että löytyy oikeille osastoille. Tosta hevonen kotiin pääset halvalla S-Markettiin ja Prismaan. Siinä on ladattavat akut ja sillä mennään lujaa. Mitäs täällä on? Poistotuotteita, kuntola, tuolla on noita plasteksi juttuja, noin on mun mielestä. Mä en niin kuin jaksa ymmärtää, miksi tällainen hana, tää hana vaihtoehto. Minkä takia tämä pitää jäädä päälle asentoon? Joku sen unohtaa päälle, niin sehän valuu siinä. Se oli paljon parempi se, mitä painettiin. Painat ja se palautuu ja sieltä tulee vettä. Sellaista ei enää saa mistään. Mä en tollaista plasteksin pönttöä ota. Ei tällainen sitten näköjään näin. Toikin pyörii tässä itsekseen näköjään tämä näin. Ihan käsittämätöntä kurahan tää on tää plasteksi. On kai niitä parempiikin olemassa, mutta ihmiset ostaa tällaista. Kyllä se pitäisi olla, ehdottomasti pitäisi olla niinku sellainen, että se hana on tossa ja sitä painetaan. Ja nyt tulee vettä ja ei tule. Mutta nää ihan kun nää haluaa, että tulisi vesivahinko. Ihan kun se olisi niinku suunniteltu sitä tarkoitusta vaan. Sellainen käsitys mulle jää tosta hommasta. Ikävä kyllä. Mä en oikein tiedä, mihinkä mun pitäisi mennä. Se johtuu varmaan siitä, että mä en oikein tiedä, mitä mä etsin täältä. On niin paljon kaiken näköistä, että mä en oikein tiedä, mihinkä päin tänään pitäisi kulkea. Tonne meikkiosastolle varmaan mä rupean meikkaamaan.
No niin. Nyt on sitten käyty puhelinmyymälässä täällä Herra Keskisen myymälässä. On omia liittymiä saatavilla. Minneköhän päin mun pitäis mennä? Mun pitää varmaan mennä tänne päin. Tervetuloa Riemuparkkiin! Haistatte. Mistä löytyi? Hävisikö tupakka? Etitkö puol keskistä? Nyt me lähdetään tutkimaan Vesa Keskisen ruokapuodin hintatasoa, mitä se on. Ja siitä saisi sitten suippo paprikaa eurolla. On halpa. Ja valikoimaahan sitten täällä niinku riittää, että täällä on kaiken näköistä tarjolla. Että kyllähän täällä nyt varmaan aika paljon pystyy sitten tekemään. Kananmunaosasto. En tiedä, onko sisäänheittotuote vai mikä, mutta tääkin on nyt vähän sen hintainen, että muualla taitaa olla vähän kalliimpaa, en tiedä. Mutta kannattaa ihmiset vertailla näitä hintoja. Nyt mennään katsomaan Floran hintaa. Missä tää tässä? Onko se kallis vai halpa? Saa on 65 senttiä halvempi kuin S-Marketissa. Äiti, vaita minun. Sehän on ihan välyttömästi. Vaita äiti minun paikalle. Vaita minun paikalle, voi. Näin. Meillä on nyt tässä halvempi hinta kuin S-Marketissa. Huomattavasti. Oivariinikin on halvempaa kuin S-Marketissa Flora. Että en tiedä sitten. Näinköhän tässä meitä huijataan, että Vesa Keskinen ei ole nostanut hintoja ton niin sanotun konfliktin varjolla ja muut on nostaneet hintoja. Mä en muista, mitä se vanhan ajan maito maksoi muuten S-Marketissa. Tässä on 1,42. Se on samanhintainen, mutta tässä on sitä oikeaa luomumaitoa, mitä mä olen peräänkuuluttanut. Tää on lähinnä sitä mitä tältä hyllyltä nyt niin sanottua luomua voidaan ajatella, että tää on niinku vähän nyt sitten sellainen homma, että mikä se luomu kellekin sitten on, mutta mun mielestä luomunimeä ei saisi käyttää, jos se on prosessoitua ruokaa. Sitten katsellaan täällä kevyt jauhelihaa. Suurin piirtein samaa kuulemma on. Minähän en muista niitä hintoja, mutta meillä on täällä oikeasti muistaja, mikä muistaa. Oliko se nyt halpaa vai kallista? Keskihintasta. Siitä saisi tollasta. Tää on kyllä mielenkiintoinen juttu, että S-Marketissa on kalliimpaa kuin täällä. Eiks nää ollut nää vartaat niin yli 10 hyvän matkaa tuolla S-ssä? Joo. Ja täällä on vielä kalvan alle 10. Nyt täytyy sanoa, että Vesa Keskinen on yllättänyt positiivisesti näillä hinnoilla. Aika hieno homma. Pizzaa ei löydy alle euroa. Se menee 10 senttiä yli. Ei saa. Alle euron lättyjä ei oo. Ei oo, niitä ei oo. Joo, kyllä täältä löytyy sopuhintasta tavaraa. Kaupitaan niitä kauppia nyt. Nyt sieltä keskiseltä ohuet leikkeleet. 229 paketti. Nouda omasi Keskisen kyläkaupalta. Nyt on muuten halpaa. Hiillosmakkarat. Missä täällä on hiillosta? Tossa. Täällä.
Näitä kyllä on halpaa. Ja siinä olisi tarjolla raikkaita ja ravitsevia terveellisiä irtokarkkeja. On tää Alas mene sinne nyt. Hei. Mitä? Mä haluun tollasen samanlaisen. Mistä tollasen saa? Minkä? Laita leijuvan kotkan vai? Niin. Nytkö sä sen nähdään? Oon mä sen nähnyt ennenkin, mutta nyt mä päätin kuvata sitä tarkemmin. Oven avaa mulle. No, tuulta nyt kehi. Minä vaan viiteen Kaivovesi loppu, pitää mennä hakemaan lisää vettä tuolta. Sitten laitetaan täältä tosi kylmää vettä tulemaan. Siellä on ollut hyvä. Kaivovettä antaa sen nyt siinä pyöriä. Mä oon miettinyt näitä vesipönttöjä muutenkin, että tää pönttö on taas ihan hyvä noin niinku muuten, mut miksi tää on muotoiltu tällaiseksi, että täältä ei saa niinku kaikkia vettä ulos, kun sä käännät sen ympäri, niin sieltä ei kaikki vesi tuu. Vai pitäis mun sitten, tuosta on puuttunut aina tää korkki, et pitääks tää ottaa auki, tää olisi oikein muotoinen, sen sais tyhjensä, miks tätä ei saa? Eiks tässä vois olla pikkunen valu, että sen sais niinku tyhjäksi. Mutta tää on tälle paina ei todellakaan voi voittaa, mutta noi plasteksin pöntöt, mitä tuolla äsken kattelin, niin ne on kans vähän synkkiä. Ne on todella synkkiä. En tiedä miksi ne on niin väärin suunniteltu. Onhan täällä jarru. Tämä on oikea kisa. Kato kuinka. Tänään on näköjään, anna mä tuun kans sinne, tää on hyvä. Tänään on tällainen ulkoruokintapäivä. Tänään... Hei, älkää kaatako sitä nyt, jumalistetta. Siellä on ne lukitusjutut, mutta kun ne siirtelee niitä. Tällaisissa maisemissa tänään on ulkoruokinta. Kyllä se vaan. Hei, täällähän on jotain hyvää chilijauhetta. Onko? Mm.
Äiti, eikö tämmöisessä ole eden tomaattia? Onpa hyvä. Tai eden sipulia. Ei oo. Kattokaa, miten herkullista tää on. Tää on vielä tällainen nostalkkinen. Hei, tästä tulee vielä kulttipaikka. Jos tää on 30 vuoden päästä olemassa, niin tää on oikeesti jo sellaista niinku retroa. Muistat sitten, että 30 vuoden päästä ollaan tässä samassa paikassa. Sä olet jutin semmoinen ukkonen, kuulet. Luin noit vanhoini 2008-luvan Onnelan arvostelut. Täällä on ollut kuulemma yksi puusauna, jossa lämmitettiin paljusveen. Pikkasen on kehittynyt. Mut ois ne nyt saanut jättää sen puusauna, niin se paljon niinku muistaks menneestä. Hinta tässä oli vitosen yö ja sähkö oli viisen. Ai kympinne. Markka-aikaa. Olisin halunnut päästä kokea sen lämmitettävän puusaunan. Se on hyvä, että Vesakeskinen kehittää tätä juttua, mutta mun mielestä tuollainen vanhankin pitäisi jäädä tuohon näytille, että tästä kaikki alkoi. Tuossa on muuten jotain viljapeltoa tuossa noin. Onkohan nekin keskisen peltoja? Mistä me äämeemme? Nimittäin se joutuu kohta laajentaa tuohon pellolle parit leirintapaikat. Nimittäin kun tää on kesällä niin täys, ei sit oikeesti tiedä, vaikka se tilaa kohta tarttis. Mitä sä katot? Kylläpäs menee reippaas tuolta pojelta suuntaan. Eihän se syö kaikki sen juuri. Syö maassa hyvän. Reippaasti menee ruokasuuhun, jos niillä on nälkä. On tää hyvä. Tämähän on komea peli. Kato. Nyt on uusi peli täällä. Mistä tää kaivaa näitä hienoja vehkeitä? Hei, tää on jo rikki. Nyt on tyyliä. Painaa sinne torvea. Tööt. Ei. Pysähtyyköhän se siihen jotenkin oottelemaan? En tiedä. Nyt lähdetään Riemuparkkiin. Eikö se ole jo hotellin parvekkeet? Sellainen linna on taas siinä tarjolla. Onpas toi tuuli.
tänään. Käveltiin. Tää tekisi ihan hyvää tälle masulle tää kävely. Voi ku ois polkupyörä pitäis olla, niin pääsis sellasella tota kulkemaan. Sellaiset lähimatkat, se on ihan hyvää liikuntaa sekin. Kyllä tässä jotain pitäisi oikeasti ruveta tekemään, kun olisi vaan rahaa tehdä jotain. Fillarista olisi kyllä hyvä aloittaa. Pitäisi vaan olla sellainen fillari, että se on hyvä. Joo, se olisi taas se riemuparkki. Tää on oikeasti jännä paikka. Mä oon aika lailla varma, että tossa olisi laadukasta serriä tarjolla. Laadukasta serriä olisi siellä luultavasti tarjolla. Pitäisköhän yöllä hiippailla tuohon katsomaan, mitä siellä on. Muuten taito on aika paljon toi homma. Toi ei ihan on niin yksinkertainen juttu kuin miltä se näyttää. Ois me vielä kertaalleen tullut. Kyllä tää vaan semmonen. Täytyisköhän tänne talvella vielä tulla jossain kohtaa. Tarvii varmaan talvella vielä tulla poikkeamaan. Talvella poikkeamaan. Onhan tää toiminnassa talvellakin. Talvella. Ei oo enää Tivolia siellä. Tivoli on mennyt pois. Oliks se tämä? On tämä. Sanotaan tätä kuvaa tässä vähäsen. Tää on tämmönen. Niinku. On näyttäis olevan tätä täytettä aika paljon. Täällä on niinku säästetty tätä näin. Tässä on niinku. Onko siinä jo 3 senttiä? Tässä on niinku täytteet on jäänyt jonnekin, ja sit kun katsotaan tällaista, niin mun mielestä tää on vähän harhaa johtavaa tää kuva, että jos tässä niinku silleen niinku pitäisi tätä asiaa, esimerkiksi mä oletan, että se pitäisi olla niinku symmetrinen tää kuva, niin tästä kun katsotaan tätä näin, niin ei tää nyt ihan ehkä vastannut tässä niinku odotuksia. En tiedä sitten, mitenkä se ateria, eikö tää ollut sitä, oliks tää sitä äitien tekemää ruokaa? Vai kumman se oli? Tässä nyt on ehkä, en mä tiedä. Miettikää itse tätä asiaa. Joo. Tänään olikin pientä vesisadetta tässä, mutta ei se mitään haittaa. Nyt vielä ilta suihkuu ja sitten on nukkuma-aika. Ja nyt on sitten suihkuteltu ja vettä alkoi satamaa ja eiköhän tässä voisi nukkua ja huomenna sitten lähdetään ajelemaan poispäin ja ehkä seuraavan kerran ollaan täällä sitten siinä kohtaa, kun tuota lumet on maassa. Keskeytymme päivän lähetyksen, ylimääräisen uutislähetyksen takia. Nyt muihin aiheisiin. Tiedätkö, miten saa niinku
kalsarit nopeasti kuiva, kun siellä on niitä sellaisia puhaltavia käsienpesuautomaatteja, niin laitat siihen sen narulla kiinni vähäksi aikaa, niin se hönkii 5 minuuttia, niin on putisen puhtasta ja kuivaa. Tuliko sulla kakkahousu? Ei tullut. Noin, sinne laitettiin nyt. Voidaanko mennä yhdessä? Nyt tehdään loppuhetken tarkastukset. Onko talla... Hei, johto meina sulottua. Nää on hyvin tärkeää kulkea ja katsoa, että miten tää homma kulkee. Onpas kylmää vuokkoa. Tosin niin, kyllähän se auto lähtee liikkumaan. Auto ja vaunu kyllä liikkuu, vaikka johto on kiinni. Kyllä se sieltä, siellä on sellaisia juttuja, mitkä sitten tuota... Saa nähdä, käykö sulla tänään vahinko. Mikä vahinko? Kakkavahinko. Sittenhän video. Sittenhän uusi Pieraisin kakkonen entistä mehemäkkäimällä. Kun se aika mainoksilla. Aika rohkeasti päästävät menemään, niin se tuli vaan mieleen. Kuule, se aukko on tarkoitettu sitä varten, että sieltä tulee. Niin, mutta ei kumminkaan housu vasta. Housut on ihmisen keksintöä. Kuule, ihminen on tulee, että sä oot nähnyt monta kertaa ihmisen tulevan maailmaa, niin tuota... Sille ei oo housuja. Se on sellainen ilmastoystävällinen asustus. Onko kaikki ready? Nyt me mennään. Kiitos Vesa Keskinen taas mukavista hetkistä ja kiitos kun morjesti. Tuu joskus käymään tässä, kahvit keitellään. Se olis oikeesti kiva, ei toi yletä toi. Lasset mä olisin huuhellut sen lavua. Ei se yletä, vaikka se olisi ihan lähellä. Ei yletä. Mä taas tyhjennän sitten sen ylijäämäveden tonne. Lavua. Kato, kun siellä on niin kahvinporoja sun muita, niin niitä olisi hyvä laskee menemään. Kuka muuten suunnittelee tällaisia juttuja? Eihän täällä tuu kaikki. Toi heitetään menemään. Heitetäänkö roskat? Joo. No. Hyvin, mitä roskia? Nyt on alkanut vetää vähän paremmin. Arvaa miksi? No. Me kaadoin sinne pannullisen kiehuvaa vettä. Kun niin se sekin auttaa, kun se... Niin siellähän voi olla rasva tukoskin. Mm. Onko nämä meidän rakkaudet edelleen, kuinka pirtisti tuolla? Tyhjää tuli näistä sinne. Noin, se jätetään siihen. Mä en vaan mitä mä voin ruokata täällä. Kui kuin hyvää tavaraa. Pitäisikö toi dyyttä? Mitäs siellä oli? Tölkkejä. Kalliita tölkkejä. Niistä tuossa on huimat rahat. Niitä ei vaan pidä mennä kertoa verottajalle. Riittäisköhän se jo? Osetaan täyteen, niin on kato sitten kahvitetta.
saakka. Olis kiva, kun olis sellainen vaulullistus kantavuutta, mitä sadavissa säilyy. Oi ku ihan, kuvaa nyt äkkiä sitä hienoa vilahdusta. Hieno vilahdus entisestä maailmasta. Onks tää kaikki sun? Kato mitä meinaa jää. Kahvikupit ainakin pitää olla. Sitten tomaattikin voi laittaa sinne lavuaariin. Niin, mutta ettei se pyöri. Laita sinne lavuaariin, että... No tossa se. Joo. No niin, sitten... Peukaloisen retket. Sitten lähdetään sinne, sinne Hailuun. Hailuoto. No niin, sitten mennään. Hei hei. Noin, sitten mennään hoitamaan noin vesiasiat kuntoon. Ja sinä. Nyt esitetään. Nyt esitetään Hailuotoon menoa, ainakin haluaisin mennä Hailuotoon. Ettekö te haluaisi mennä? Pitäisikö vielä ajaa kerran tää ympäri, että pääsis nauttimaan tästä maisemasta? Häh? Semmosta. 268. Nyt on Tivoli lähtenyt. Sillä on niiden viko. No, mennyt muualle. Ensi kesänä sitten taas. Sitten on aika lähteä taas menemään. Aika lähteä taas menemään. Arki koittaa. Tähän varmaan voi parkkeerata, kun pysäköiminen kestää vain Itä-Suomen hovioikeuden mukaan vähän aikaa ja on vähän kestoinen, niin se ei ole rangaistavaa. Hei hei! Hei hei Linna! Vilkuttakaa Linnalle! Tien päässä käänny vasemmalle, sitten käänny oikealle. Käänny vasemmalle, sitten käänny oikealle. Niin se alkaa kyllä jo sitten. Kyllä se nyt varmaan vielä pari vuotta voisi mennä, mutta sitten. Kato, ei tarvii tässä. Sulta pyörittää. Siis mikä tää on? Pikkari. On tää kyllä sairaaks menny oikein tää maailma. Käänny oikealle. Kaikki turhakkeita suunnitellaan. Nyt ei mennä enää. Onks tää nyt... Me ollaan aina menty hevosen kengän ohi. Nyt tulee huono onne. On sillä kauniit maisemat asua sillä keskellä. Tossahan se asuu. Olis kiva nähdä sisältä, minkälaista toi kämppä on. Onko se kuinka isolla rahalla vedetty vai onko semmonen keskivertokämppä? Mikä siinä itse vähän on rahansa ansaita? Äitellä ja iskellä on salmiakkia. Tänne kun vielä.
vasemmalle. Ette saa. Kun te ette yleensä tässä salmiakkiin syö, sen takia mitä vastaan. Meillä on omat eväät ja meillä on omat eväät. Paljon täällä olisi ollut bensiiniä. Ei juo mitään. Äiti, onko tämä se sama tie? Miksi tämä on hiltoja? Äiti, tule. Eihän minä näytä minä äiti kotiin. 50 metrin jälkeen. Käänny vasta. On siellä hinnat. Otetaan kohta nähdään. Käänny takaisin, jos mahdollista. Mitähän päin mun piti lähteä? Miten toi voi olla toi biiseli kalliimpaa kuin tänne? Joo. 400 metrin jälkeen. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. Miten se meni demarien mainossa? Reilu ja oikeudenmukainen Suomi. Maksa dieselveroa ja maksa kalliimpaa polttoainetta. Katsokaa, miten me teemme työmme, älkää sitä, miten juhlimme. Sitähän tässä nimenomaan katsotaan. Ja mun mielestä päin persettä ne näkee, tekee tällä hetkellä, on tehnyt viimeisen. Koko EU-ajan on tehty päin persettä tätä työtä. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä, ensimmäinen erkanemiskaista. Nyt on älytöt vaatii, että Suomi eroisi EU-sta, että se sitten vasta maksaa. Joo, mutta siis oikeasti tässä pitäisi lähteä kävelemään. Kyllä pitäisi. Ei se ole. Entäs sitten Suomen maatalous? Paljon hinnat nousee, kun täällä on köyhyyttä. Toi on justi aivopesu, mikä sullekin on saatu menellä. Eihän se mitään aivopesu, kun sehän on totta. Nythän me ratsastetaan näitä. Maatalouskin on muutenkin ahdingossa. Minkäs takia se on ahdingossa? Rupes miettimään. Kukahan sattu, mistähän sattu tulee määräyksen, että nyt pistetään pientilat kiinni? Eikö, tai eihän niitä ole käsketty laittaa kiinni, mutta tuettu. Mistä se tuli? EU:sta tuli se juttu. Silti, se on niin yksinkertainen. Ei olekaan, se on tosi kallista. Ei, ja tämä ryhmä, että erätään EU:sta, niin Suomesta tulee vapaa ja ihana ja oikeudenmukainen maa. Kaikki on sen jälkeen. EU on kaikkein pahan alku ja juuri. Kun se on astunut Pariisiin, niin on pumpattu rahaa tässä viimeisten vuosikymmenten rahaa. Niin. No mitä sä äänestit? Tän minä olin äänestänyt EU:n puolesta. Minä äänestin vastaan. Minä olen äänestänyt, ei mulla ole valaa sanoa, että lähdetään kävelemään. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä, kolmas erkanemiskaista. Tämä esimerkiksi on keskittynyt, nyt kun se lähdet poliittamaan. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä, kolmas erkanemiskaista. Muutama väitöskirja esimerkiksi EU:sta ja tai Suomi ennen EU:ta. Se on muuttunut se maailma ihan on siitä. Muuttunut, joo ja näin. Mutta meinaat sen yhtäkkiä, että ihmiset on investoinut niin kuin isoihin maatiloihin ja ne lopettaa koko ajan. Ja luuletko, että tämä niin kuin on puff ja yhtäkkiä ihmiset alkaa pitää taas pientiloja? Kun tilat on myyty ja pellot on vuokrattu. En mä sitä kuvittelekaan, mutta tää on... Näköjään Suomen olisi täysin pahollista olla itse liittynyt maalle. Suomella olisi täysin mahdollista olla täysin itse liittynyt. No. Nämä karkit, katso. Muistatko, nämä on semmosia kovia sitteitä? Ja nyt nämä on tämmösiä ihan pehmeitä yökä.
muistat sen, kun on semmosia sitkin kivoisitkin. Ja nää on saanut. Mie syö piitsät tommosia saa tuolta. Ajattelin nämä tuntuu aika sitkeämmin nämä. Onpa sikävä. Kato. Ajattelin nämä tuntuu aika sitkeämmin nämä vaatukaukki. Mikä siinä tulee? Missä? Nämä vaatukaukki tuntuu aika kova. Poliisi tuli vastaan. Joo. Mut sehän halusi. Älä räplää sormista. Laita tän sun. Meneekö sun miljoona rikki se pikku? Alavudella on näköjään poliisi. Mä oon luullut, että täällä on kyläpoliisit vahtii täällä maalla. Ei, toisen kerran huomattu. Onko Adina uudestaan? No, huomattu. Ollaanko nyt mennyt soitilla? Ei. Ollaan mennyt sähtäviin. Se jää nyt testaa, mutta se... Soitin äsken. Kato lampoja. Kattokaa pojat. Se meni. Kaikki muut on tampoit paitsi mä. Mitäs se meni? Kaikki muut on tampoit paitsi mä. Nukuitko hyvin, vaikka tulikin kakkoon? Joo. Ei mun mitään kakkoa. Missä hyllyttää sellaista ketjua? Me ymmärtänyt, kun se on vieras, että se jää se haju niin kuin leijan. No ei tullut pankkaus. Se meni ohi. Tää on ihan näyttää joltain tota Hourujen hoitolalta. Tänne on teljetty kaikki kiinni. Ei pääse kulkemaan mihinkään. Ihan näyttää siltä, että täällä hoidetaan mielenterveen. Oikein hyvä harrasta pyhä päivää. Harrasta pyhä päivää itse kullekin säädylle ja kansalaiselle. Toivottavasti olette selviytyneet hyvin viikonlopusta ja teillä on oikein mukava ja hyvä olla siellä. Minä katselen täällä kauniita maisemia ja ihmettelen kovasti, että täällä sataa vettä ja on enää 16 astetta lämmintä. Talvi tulee ja kylmä tulee, kiitos meidän päättäjiemme. Ja minä vähän luulen, että ensi talvena tulee sitten tällaisia erilaisia asioita ja ehkä tämä Suomen maakin on sitten
uudessa touhussa sitten ja näin pois päiten. Meillä täällä on Mersussa, meillä on meikkauspeili, joka on kovassa käytössänsä. Oikeissa autoissahan on semmoinen peili, millä voidaan laittaa sitä väriä pintaa. Se on vähän niin kuin pinoteksia laittaisi. Ja tota, eihän sitä muuten voi kahvia... Jopas tämä tekki. Lopeta toi nipistely. Sä et nipistele mua sieltä mitenkään päin. Lopeta sieltä toi lässyttäminen. Taas mut keskeytettiin. Suora lähetys, niin studiovieraita ei oteta vastaan. Onkohan toi, minneköhän tää on menossa? Kyllä nää kovaa kyytiä menee nää ihmiset. Me mennään 60 täällä. Se on kaikista taloudellisin nopeus. Pääset 7,5 litraa satasella vaunun kanssa. Ja tuota, hallitushan on sanonut meille, että tuota, säästäkää polttoaineita ja säästäkää energiaa, niin näin. Minä suosittelisin kaikille sitä 60 matkanopeutta. Kyllä silläkin vauhdilla ehtii oikein hyvin menemään ja näin säästätte uskomattomat määrät energiaa. Se on oikeasti niin suuri säästö, että sitä ei voi enää tupasuo. Mikä on tupasuo? Se on niin suuri säästö, että sitä ei oikeasti ihmiset ymmärräkään, että tälläkin reissulla on säästetty 60 kilometrin ajolla, niin hetkinen, lasketaanpas äkkiä. 555 kilometriä on rippimittarissa ja tuota... Lasketaan nyt, se säästö olisi 4 litraa. Tässä kun ajetaan näin, niin 4 × 5. Paljon 4 × 5? Fretto-prosessissa. Annatko laskukoneen? 20 litraa dieseliä on säästetty tässä nyt ajamalla näin. Tuota, tämä on minun mielestäni huima. Mitä se tekee rahassa? 40 euroa yli. Ajatelkaa ihmiset, 40 euroa on säästynyt rahaa, kun on ajettu näin. Polttakaa te rahaa Kankkulan kaivoon, minä säästän sitä. Kellä on paikka paikan päällä, on markka markan päällä. Sen minä olen jo 70-luvulla lukenut Aku Ankasta ja tämä pitää paikkansa. Ne on historiallisesti arvokkaita lehtiä. Minkä? Puhelin! Ei ole vielä ladattu. Ei kohta säät. Raju ilma tärvelee aina vuoden viimeiset. No niin, alas olla nyt. Älä lue niitä nyt ääneen, kun sieltä voi joku valttisteokampani tulla ja sanoa, että meidän materiaalia käytetään täällä ilman tekijänoikeusmaksuja. Oi, oi. Tässä on nyt oltu hetkinen monta. On tää nyt kolmas vai neljäs? Kolme yötä. Älä huuda nyt siellä. Kolme yötä me ollaan oltu. Täh. Niin. Kolme yötä vaunuilemassa. Hyvää päivää, Krikke. Krikke tuli taas maisemiin. Krikke natkertaa. On löytänyt langan. Natkerton tajuaa, että se on jättämä lanka. Hän antaa koiran nuuhkia lankaa. Koira juoksee ja löytää rospon alle 3 minuutissa. Sehän on Krikke natkertaa. En mä muista, mikä se on. Krikke natkertaa.
Knatterton. Mikä se oli? Knatterton. Meru se olla pitää. Mitä jos ostas oman junan? Joo, kyllä. Olisikohan se edes muuten rahalla mahdollista? Ajattelin jonkun oman ukkopekan ja siihen palkkaas lämmittäjät ja sun muut. Ja kuule, sulla on aikaa eläkeläinen lämmittää ihan itse. Ai siellä on. Siellä kuule kuntokin kasvais ja terempäinen siellä kuule. Jolleen lovittajana, että tiedätkö sä olla raskas. Ja sinä kiroilit. Niin. Kiroiliks mä? Kiroilit. Sanoit P-A-S-K-O-S-A. Onko muuten mitään ruokakauppaa, mikä olisi niin kuin juna? Miten niin ei onnistu ajaa yksityisesti? Mikäs se muuten se ukko-Pekka oikeesti on mitään muuta kuin yksityinen? Mut sitä vaan meinasin, että kuka ne katsastukset, missä hoidetaan katsastukset ja missä hoidetaan kuljettajien pätevyydet ja mistä vuokrataan radan kapasiteettia. Söihän ne teidän tämän vesimeloonin. Tai sitten jos on oikeasti ankeita, niin rakennetaan oma rautatieverkko. Kato, siellä on pusikkoparkissa. Onko siellä pusikkoparkissa joku? Ei, toihan on levähysolku. No, puskaparkki mikä... Ja samalla rahalla, jos vuokraa junaverkkoa tai rataverkkoa, niin saako samalla ottaa sähköä sieltä virroittimesta? Kuuluuko sähkö vuokraan? Omaa rataverkkoa täytyy alkaa suunnittelemaan. Niin se vaan, kuulkaas, menee. Ei kai siinä ole mitään muuta kuin ostaa junan. Koska taas hotelli Joron jälkeen Nauvo kaipailee? Voiko olisi rahaa lähteä sinne, niin vaikka ensi viikonloppuna voisi lähteä, mutta kun ei ole fyrkkaa. Niin, että kun on mahdollisuus päästä lähtemään, niin kyllä se ei ole netti päällä. Niin, ei ole omasta, niin pätkikö sitten netkiin? No joo. Hei, mä laitan... Tästä täytyy tehdä silleen, että toi pitää toi... Tohon täytyy nyt tehdä ratkaisu tähän hommaan. Äiti, täällä on se peli. Ei ole nyt. Nyt sä katot sitä juttua siellä. Että on aina internetsku olemassa. Netsku. Niin, pätäkkää nyt jostain. Ostetaan oma juna. Mitähän se maksaa? Ja sitten oma helikopteri siihen kyytiin. Päästään kato sitten kaupas käymään. Mutta ajatellaan nyt, jos me vietettäisikin joku kesä vaihtako tossa, niin sellaista puhelimia. Junalomaa. Lainataanko puhelin? Käyttäkää julkisia joukkoliikennevälineitä, niin pitää ostaa oma juna. Ja minkä pelin sä haluat sinne? Ja ai se traktori. Sitten pitää tehdä vaan, että lähdetään jonnekin, että onko minkä näköisiä, mistä se tilataan, ratahallintokeskuksesta vai mistä? Ratavuorot ja sitten vaan tulee vuorot, että halutaan jonnekin tilataan nyt vuoro. Niin katsotaan nyt minne pääsee nopeita, niin sinne päin sitten mennään. Sitten, että missä se olisi sellainen sopiva sivuraide, että sinne mennään yöpymään.
Et veturi ja pari vaunua. Siinä voisi olla niinku sellaiset ravintolavaunut, että pääsee niinku syömään ja näin poispäin. Sitten voisi olla makuuvaunu ja sitten voisi olla semmoinen salonkivaunu siinä. Siinä. Ja se olisi 3 vai 4 vaunua. Hei, pitäisi olla. Nyt ne äänet pois sieltä. Sellainen olisi kiva semmoinen kombinaatio ja sille ei nyt ihan Utsjoelle pääse, mutta Lappiin kyllä pääsee. Mutta olisi se kiva elämys semmonen. Sitten sinne voisi laittaa sellaisen studion pystyy yhteen vaunuun. Pasiradio on muuten tehnyt lähetystä vanhasta postivaunusta. Ihan kokonaisen lähetyksen on tehty junan vaunusta. Sekin koettelemus on koettu. Se oli ihan oikeasti mukava koettelemus. Ja mulla olisi kyllä haaveena vielä tehdä jostain liikkuvasta junasta lähetystä. Saa nähdä, en tiedä miten se käytännössä onnistuisi. Koska sellainen lähdetään kokeilemaan. Mistä se minua katot? Mistä minä tiedän? Niin. Niin. Mä just kattelin netissä, niin tuolla oli lättähattu myytävänä. Niin, paljon oli. Oliko se 15 tonnia? Aivan. Olikohan siinä kaikki vehkeet valmiina, niin kuin moottorit sun muut, että saisiko sen katsastettua? 400. Ajattelin, jos käheen lähtee lättähatulla menemään. Ahaa, nyt taas. Junalla pääsee Lappiin, siis minne? Kemijärvelle. Kolari ja Kemijärven. Sinne pitäisi oikeasti lähteä menemään. Rupesko täältä tulee? Sä laitoit kuuman. No kun pyydettiin. Alkoi oikein hohkamaan semmonen älytön kuulutus. Takapuolan sanottiin, että on kylmä. Nyt lähdetään tänne päin. Niin miehän on sanonut, että se Rovaniemen silloin, niin katteli sitä. Hei, automaattikioski. Onks tää? Niin, siis automaattikioski. Mennään katsomaan. Mennään siihen automaattikauppaan päästä. Nyt lähdetään katsoa automaattikioskia. Missä se muuten on? 200 metriä. Tuossa on automaattikioski. Automaattikioski. Se toimii varmaan jollain kolikolla. Eihän siihen pääse tällaisella vauhdilla. 24/7. Se on toi pianrakennus tuossa. Tää on nyt oikeesti lähettävä kyllä näkemään. Miellähän ei jää poikien. Hillomaatti. No niin, kiitoksia ja näkemisiin.